Nyt ilmeisesti näkyykö siellä se teillä, että tämä on nauhoitus päällä? Nyt pitäisi näkyä. Tervetuloa kaikki tälle teemamatkalle meidän aktiivisen kansalaisuuden bussiin. Täällä on matkaoppana Riikka ja minä, ja meidän lisäksi mukana on Laura Lehto, joka on koneen käyttäjä ja montööri, olisiko jopa niin matkan kuskina. Ja sitten Aino Sutinen piirtelee sitten ja kuvittaa tästä sessiosta jonkinnäköisen yhteenvedon, jonka te näette sitten taas siellä pääistunnossa, kun näitä teemamatkoja vedetään yhteen. Meillä kannattaa seurata tuota chattia. Siellä on ohjeita, jos tapahtuu jotain, niin kuin jos teidät heitetään vaikka ulos tai jäätte ulos tästä istunnosta tai on ongelmia äänen tai kuvan kanssa. Plus sitten Laura laittaa sinne tähän aktiiviseen kansalaisuuteen liittyviä kysymyksiä, joita olisi kiva, että kommentoitte ja vastatte niihin kysymyksiin. Näin aluksi vähän muutama sana tästä aktiivisesta kansalaisuudesta tai etenkin tästä kansalaisuudesta, joka on olennainen osa tätä käsitettä. Tässä on tällainen sosiopedagoginen näkökulma aktiiviseen kansalaisuuteen tai kansalaisuuteen ylipäätään. Kansalaisuudesta on paljon erilaisia määritelmiä ja yhtä lailla kuin aktiivisesta kansalaisuudesta on paljon erilaisia määritelmiä. Mutta tässä meitä ikään kuin kiinnostaa eniten tämä osallistuva ja koettu kansalaisuus, toiminnallinen kansalaisuus ja kokemuksellinen kansalaisuus. Sillä tavoin tämä muodollinen kansalaisuus on vähän niin kuin se on todellakin annettu ja se tulee usein niin kuin syntymän kautta tai hakemisen kautta. Ja sen niin kuin tietysti se on sillä tavoin kiinnostavaa, että siitä näkee minkälaisia niin kuin oikeuksia tai mahdollisuuksia jollain ihmisellä on noin lähtökohtaisesti. Mutta väittäisin, että todella merkittävä ja mielenkiintoista kansalaisuuden ulottuvuuksia on osallistuva ja koettu kansalaisuus. Tämä toiminnallinen kansalaisuus siksi, että sen toiminnan kautta opitaan niitä tietoja ja taitoja, joita niin kuin aktiivinen kansalaisuus edellyttää, ja sitten niin kuin sitoudutaan siihen yhteisöön. Ja kun on osallistuttu, niin myös koetaan ehkä sitten tämä kyseinen yhteisö sellainen, niin kuin, että koetaan kuuluvuutta siihen yhteisöön. Ja meidän niin kuin kannalta haastavaa tietysti on, että millainen yhteiskunta, millaista kasvatus- ja sivistystyötä ja millaista politiikkaa harrastetaan, jotta saataisiin sellainen yhteiskunta, jossa mahdollisimman moni kokisi olevansa niin kuin sen kansalainen, kokisi sitä kansalaisuutta. No, sitten jos me mennään tähän itse aktiiviseen kansalaisuuteen, niin ihan tämä knoppitieto on se, että EU lanseerasi tämän termin tällaisessa julkaisussa kuin DG22 Citizenship Study vuonna 1997, eli ei ole Euroopan unionissakaan mikään kauhean ikivanha käsite, tämä aktiivinen kansalaisuus. No, se on sillä tavoin mielenkiintoista, että se on laaja-alainen käsite. Siitä on todellakin, sillä voidaan tarkoittaa monenlaista erilaista osallistumista yhteiskunnan toimintaan. Se voi olla niin kuin pientä, se voi olla niin kuin vähän isompaakin, erittäin niin kuin haastavaa vaikuttamista. Ja me tiedetään, niin kuin Li Andersson sanoi, että se voi olla yhtä aikaa pientä ja sitten se voi olla yhtä aikaa niin kuin globaalia vaikuttamista. Ei edes tarvitse niin kuin lähteä kotota ulos nykyään voidakseen olla aktiivinen kansalaisuus. Tähän liittyy aina semmoinen kuitenkin vapaaehtoisuus ja sitten tähän liittyy myös se, että kuulutaan johonkin yhteisöön ja toimitaan sen hyväksi. No, niin kuin tuossa jo siinä kansalaisuuden
määrittelyssä kävi ilmi, niin aktiivinen kansalaisuus ei ole ihmiselle niin kuin semmoinen synnynnäinen ominaisuus. Siihen pitää kasvaa, sitten oppia ja harjaantua. Tämä on Aaro Harjun ajatus ja mun mielestä on äärettömän mielettömän hyvä ajatus. Se kertoo siitä, että aktiivinen kansalaisuus edellyttää niitä tietoja ja taitoja. Ja sitä niin kuin toiminnan kautta saadaan myös niitä tietoja ja taitoja. Eli jonkin verran niin kuin tarvitaan tietoja, jotta voidaan niin kuin osata toimia, mutta sitten taas kun toimitaan, niin tavallaan se osaaminen kasvaa sen toiminnan myötä. Tämmöisessä kun harjoitellaan sitä vaikuttamista, päätöksentekoa, yhteistyötä ja osallistutaan erilaisiin hankkeisiin ja kansalaistoimintaan, niin siinä opitaan. Ja just tällaisia tietoja ja taitoja Euroopan solidaarisuusjoukot ja Erasmus Plus-ohjelma haluaa niin kuin opettaakin niille, tai tarjoaa niin kuin mahdollisuuksia oppia tällaisia tietoja ja taitoja. No sitten Erasmus Plus-ohjelman ja Euroopan solidaarisuusjoukkojen tavoitteena on just niin kuin lisätä yhteiskunnallista osallistumista ja tukemalla tätä aktiivista kansalaisuutta ja edistää sitä sosiaalisten ja kulttuurien välistä taitojen ja kriittisen ajattelun ja medialukutaidon kehittymistä. Eli etusijalla on meillä tämmöiset hankkeet, jotka tarjoavat mahdollisuuksia osallistumiseen, tämän yhteiskunnalliseen osallistumiseen etenkin ja nuorten kansalaistoimintaan. Ja mä puhun nyt täältä nuorisonäkökulmasta, nuorisohattu päässä. Tämä nuorisoalalla tämä aktiivinen kansalaisuus, se toiminta perustuu Euroopan unionin nuorisostrategiaan. Ja jos ajatellaan, että miksi Euroopan unioni tällaista tekee, miksi Euroopan unioni on panostanut tällaiseen vuosien aikana miljardeja euroja, niin voidaan ajatella, että tämän tavoitteena on se, että jokainen eurooppalainen voisi toteuttaa sitä omaa ihmisyyden ja niin kuin kehittämistarvettaan täysimittaisesti ja kokee, että heillä on mahdollisuus antaa panoksensa yhteisölle ja kokevat kuuluvansa tähän yhteisöön aktiivisina kansalaisina. Tämä niin kuin ihan lyhyesti näistä aktiivisen kansalaisuuden taustoista. Ja Riikka, jatkapa sinä sitten, miten tätä aktiivista kansalaisuutta on toteutettu teidän hankkeessa? Kiitos. Hei, moikka kaikille. Mun nimi on tosiaan Riikka Jalonen ja mä oon Rauhankasvatusinstituutin toiminnanjohtaja ja hyödyntänyt Erasmus Plusaa ja sen edeltäviä ohjelmia niin viimeiset 25 vuotta, eli koko aikuisikäni monella tavalla. Ja nyt viimeisen 5 vuoden aikana Rauhankasvatusinstituutin toiminnanjohtajana ollaan aika monipuolisesti kehitetty omaa toimintaamme ja tavallaan sekä tuo solidaarisuusjoukot että sitten erityisesti Erasmus Plus-ohjelma on niin kuin mahdollistanut Rauhankasvatusinstituutin strategisen työn ja myös ihan sen niin kuin resurssit siihen työhön, eli meillä noin 2/3 budjetista tulee näistä ohjelmista. Ja meidän tavoitteena on rakentaa rauhaa maailmaan ja kasvatus sen keinona. Niin siitä vähän puhun, että miten me ollaan sitten niin kuin walk the talk, eli kävelty tämä meidän puheemme siitä, että osallisuus, yhdenvertaisuus, aktiivinen kansalaisuus on se, millä niin kuin maailma muutetaan paremmaksi kaikille. Ja tuolla Kaisan kommentti juuri tuossa Maurin loppuvaiheessa just se, että mikä on niin kuin osallisuus, moninaisuus tai osallisuuden moninaisuus, yhdenvertaisuus, aktiivinen kansalaisuus. Mä itse ajattelen, että nämä on tämmöisiä yhteiskunnallisia tieteellisiä termejä, jotka tavallaan niin kuin kuvaa samaa asiaa vähän eri kulmista. Eli voitte mun puheessa ainakin hyvin nopeasti aktiiviseen kansalaisuuteen pistää yhdysmerkit osallisuuteen ja yhdenvertaisuuteen. Ja siinäkin päästään pitkälle keskusteluun siitä, että onko osallisuus tavoite vai väline. No entäs yhdenvertaisuus? Onko yhdenvertaisuus, että kumpi on niin kuin tavoite ja kumpi on väline? Ja onko se aktiivinen kansalaisuus niin kuin itsessään itseisarvo vai onko sekin myös niin kuin, ja sitten
mikä voi yleensäkään olla välineellistä kasvatustyössä. Isoja kysymyksiä, mutta mä ajattelin, että mä vähän kerron siitä, että mitä me ollaan opittu, ja tämä tulee nyt tämmöisen niin kuin tällä hetkellä keski-ikäisen ja niin kuin valkoisen sisnaisen, joka on mahtunut normeihin koko ikänsä näkökulmasta, niin mitä me ollaan opittu. Ja ehkä se, mikä on niin kuin kaikista niin kuin tärkeintä, mikä on opittu, on se, että se millaisena niin kuin maailma ja esimerkiksi jopa ja sen sisällä sitten Erasmus-ohjelma, solidaarisuusjoukot tai esimerkiksi meidän kasvatusjärjestelmät, on se sitten formaalin tai non-formaalin oppimisen puolella, näyttäytyy aika erilaiselta niin kuin sellaisena kuin minä olen, jonka asiantuntemusta ei ole kyseenalaistettu. Joskus on ehkä pidetty nuorena, joskus on naiseudesta niin kuin mietitty, mutta tavallaan niin kauan kuin mä olen siihen mahtunut ja mun on ollut sitä kautta helppo mennä tilaan ja on ollut tavallaan se, että nämä ohjelmat ovat minua varten, on se viesti, jota mä olen saanut silleen 90-luvulla niin kuin peruskoulusta ja lukiosta yliopistoihin siirtymänä ja kaikki ne mahdollisuudet, niin se mikä on ehkä ollut suurin oppi nyt tämän 5 vuoden aikana, mitä on saanut itse on se, että että meidän täytyy aika vahvasti miettiä se, että kenen ääni näissä ohjelmissa kuuluu, kenen ehdoilla ne on suunniteltu, kenen näkökulmat, kokemukset, osaamiset, tiedot ja taidot me tunnistetaan ja kenelle me tehdään tämä helpoksi sitä kautta. Ja sitten taas sen tietenkin vastakysymys on se, että kenen ääni on niin kuin ei kuulu. Ja tässä mun vahva näkemys, ja tähän myös niin kuin tutkimuksetkin osoittaa aika vahvasti, ja Mikaela Moua esimerkiksi tuossa edellisessä paneelissa puhui, ja myös Tomi nosti sitä esiin, niin ja Miika, että tavallaan että se ei että se ei ole se, että ei vaan kuulu, vaan on ihan oikeasti hiljennetty. Eli meillä on rakenteellisia esteitä, meillä on aika vahvaa, niin kuin, meillä on rasismista johtuvia, meillä on erilaisista niin kuin toiseuttavista rakenteista ja muista johtuvia sellaisia, että tavallaan että joillekin nämä tuntuu, ja se on ollut tavallaan itselle semmoinen iso oppimisen paikka, että jos mä puhun aktiivisesta kansalaisuudesta ja mä puhun osallisuudesta, niin mun täytyy myös itse olla valmis luopumaan niin kuin kontrollista ja vallasta, ja oikeastaan se on tämän mun puheenvuoroni niin kuin keskeinen viesti, ja me voitaisiin mennä eteenpäin tuossa kalvossa, niin tämä on ehkä tämmöinen kuva, jota mä katselen aina tasaisin väliajoin, ja kun meillä tosiaan, kun mä katson tuolta meidän Mobility Toolista, niin meillä on 30 liikkuvuushanketta viimeisen 5 vuoden ajalta ja 8 KA2-strategista kumppanuushanketta, eli satoja nuorisotyön, opetusalan ammattilaisia ja nuoria liikkuu meidän kautta. Ja aika paljon olen itse ollut niiden prosessien suunnittelussa, ja mä oon itse viime aikoina voin laittaa tuonne chattiin tämän puheenvuoron jälkeen vielä, viekseni on tämmöisen deep democracy-ajatteluun keskittynyt, jossa ajatus on just se, että miten vähemmistönäkökulma näkyy enemmistönäkökulmasta ja miten maailma on vaan tosi kompleksinen ja tavallaan semmoinen normaali syy-seuraussuhde ei enää niin kuin toimi. Et meidän maailmassa aika harvat asiat menee sillä lailla, että jos me tehdään tämä, niin sitten tapahtuu tällaista. Mutta tämähän on se hankelogiikka, eli meidän kaikkien niin kuin hankkeiden peruslogiikka edelleen perustuu siihen, että meidän pitää niin kuin etukäteen tietää, että mihin me päästään. Ja sitten tuossa kuvassa mä tavallaan, musta toi kuvaa sitä, että maailma on vaan tuommoista niin kuin jatkuvaa liikettä ja energiaa, jossa kaikki niin kuin vaikuttaa kaikkeen, eli jokainen osa vaikuttaa toisiin osiin ja toiset osat vaikuttaa niin kuin yksittäiseen osaan ja kaikki nämä vaikuttaa kokonaisuuteen ja kokonaisuus. Eli se on käytännössä täysin hallitsematonta, tämmöinen niin kuin kaikki ihmisten välinen toiminta, kaikki kehittämistyö mun mielestä. Ja varsinkin, jos siihen haluaa tuoda niin, että se ei pysy sun kontrollissa se koko homma, koska niin kauan kun me suunnitellaan hankkeita, esimerkiksi kansainvälisiä hankkeita, niin kuin on ne sitten solidaarisuushankkeita, niin jos minä keski-ikäinen nainen tiedän jo, että kun me tehdään tämmöistä nuorten kanssa, niin me saadaan toi tulos aikaan.
niin silloin me puhutaan sen valkoisen keski-ikäisen cis-naisen, niin jolla saattaa olla tutkimustulokset käytössä ja muuta, niin mähän kahlitsen ihan hirveästi sitä energiaa ja mä itse asiassa niin kuin estän kaiken näköisen oikein aktiivisen kansalaisuuden ja oikeasti semmoisen niin kuin muutoksen, erityisesti kun me puhutaan yhdenvertaisuus, osallisuus, aktiivinen kansalaisuus, antirasismi teemojen parissa tehdyssä työstä. Eli mä en mahdollista niiden näkökulmien ihan oikeasti tulemista ja ihan oikeasti sellaista niin kuin siihen niin kuin ihan aitoa kehittämistä, jossa tavallaan semmoista niin kuin aktiivisen kansalaisuuden periaatteiden mukaisesti niin kuin ei vaan niin kuin osallistuta johonkin hyvin rajatuissa rooleissa ja mahdollisuuksissa, vaan enemmän sillä, että me nyt oikeasti kehitetään tämä yhdessä ja sitä kautta päästään johonkin, jota me ei edes tiedetty, että me voidaan vielä päästä. Ja ehkä se semmoinen, niin kuin, mikä on niin kuin se isoin oppi, on se, että me ollaan päästy ihan älyttömän upeisiin tuloksiin, me ollaan päästy tekemään tosi upeita niin kuin asioita, joissa niin kuin on tehty asioita hyvin eri tavalla kuin esimerkiksi mitä mä oon tehnyt 10 vuotta sitten vielä nuorisotyön alalla tai formaalin oppimisen alalla, ihan vaan sillä, että mä oon vaan luottanut prosessiin ja mä oon luottanut niihin ihmisiin, joiden niin kuin taustat on erilaisia, joiden osaaminen on erilaista, niin, jotka on eri ikäluokkaa, niin kun ollaan saatu se jotenkin se energia valjastettua siihen, että katsotaan mitä tästä tulee. Niin, siitä on tullut kyllä tosi paljon enemmän kuin mitä olisi alun perin uskaltanutkaan. Ja sitä kautta, jos niin tuossa seuraavassa kalvossa yksi mun suosikkihankkeeni, jossa on toi viesti, siinä minä pyöräilen Ahvenanmaalla. Meillä oli tämmöinen, että katsotaan mitä tästä tulee, kutsutaan 50 naista pyöräilemään Ahvenanmaalle, jotka on niin kuin joko formaalin tai non-formaalin oppimisen alalla työskenteleviä ihmisiä, ja luodaan se ohjelma sitä kautta, että jokainen tuo osaamisensa. Ja tämä on niin kuin jatkohanke mun yhdelle ihan suosikkihankkeelle, joka oli, että me pyöräiltiin 300 naisen kanssa läpi Lähi-idän Beirutista Ramallahiin 2 viikkoa ja puhuttiin maailmasta ja sitten esitettiin tätä Erasmus Plus-ohjelmassa opetushallitukselle. Ekan tuli hylsy viestillä, tämä on mahdotonta. Ja sitten me väännettiin se vähän rautalangasta paremmin. Ja sitten me saatiin melkein täydet pisteet ja best practice, että ei, mutta kai te tiedätte, mitä te teette. Ja se oli just niin, että katsottiin, että mitä tapahtuu, jos antaa 50 naiselle pyörät ja tien ja tilaa ajatella yhdessä. Ja sen jälkeen on aika monia kymmeniä hankkeita tehty samojen ihmisten kanssa ja kaikki oli siis jollain tasolla kasvattajia. Niin tämä on minusta semmoista niin kuin, tavallaan hankekehittämistä, mitä mä ajattelen, että on voinut tehdä ja miten sen niin kuin, pystyy tuomaan. Ja sitten mä laitanko vielä sen viimeisen kalvon, niin mä ajattelin, että vielä tämä, että jos mun viesti, mikä mä ajattelen, että on se keskeisin, mitä tässä sanon, niin on se, että Erasmus Plus ja solidaarisuusjoukot mahdollistaa niin kuin ihan kaiken, mitä ihminen haluaa niin kuin formaali- tai non-formaali oppimisen ympäristössä käytännössä tehdä. Ja jos tavallaan se, mitä haluaa tehdä niin kuin aktiivisen kansalaisuuden puitteissa tai muuta, niin on se, että rakentaa niin kuin riittävän selkeän kehikon siihen, että arvioitsijat niin kuin ymmärtää sen, että me ihan tiedetään, mitä me tehdään, ja antaa jonkun vision siitä, että näin tämä voi mennä. Ja sitten ainakin oma kokemukseni opetushallituksen niin kuin viranhaltijoista ja päättäjistä on ollut se, että muutokset on. Ja toi on just toi, mikä nyt Kaisalta tuli tuolta, että kelpaako jätetyt tulokset. No ei kelpaa. Sen takia mä aina sanon, että tämä on se, mitä mä niin kuin mun kollegoiden kanssa, jotka on myös kasvanut tässä meidän kasvun kautta, että miten tehdään, niin silleen, että me tehdään paras arvaus siitä. Että mä aina sanon, että hankehakemukset on paras arvaus siitä, että mitä me tehdään, että ne ei ole vielä lupaus. Että ne on tavallaan niin kuin paras arvaus ja sellainen alustava lupaus, että näin tämä on järkevää. Mutta jos me päästään siihen, että samat tulokset on valmiina ja me ollaan tiedetty jo se aluksi, niin sitten meillä on tehty kauhean hyvää työtä. Että tavallaan, että tämän kun mä olen sanonut ainakin viranhaltijoille ja sanotaan näin, että noin puolessa hankkeessa sanoin, että voidaanko me tehdä näin. Välillä se on vaatinut muodollisen niin kuin muutospäätöksen ja aika usein se on silleen, että tämä on riittävän lähellä sitä, mitä te olette niin kuin hakemuksessa sanonut. Että kirjoittakaa vaan raportti, että opitte muuten matkan varrella, koska tuli ääniä, joita teille ei ollut siinä. Niin kuin, että tavallaan tuli tietoa, tuli kokemuksia, tuli näkemyksiä, jotka ei ollut siinä alussa.
ja se on nähty niin kuin, vahvuutena. Mutta tämä olisi varmaan sellainen kehittämispuoli vielä tuonne muualle, että vielä sitä viestiä siihen, että hei, ettehän te voi tietää. Ette te voi tietää, mitä 2025, koska nyt kun me kirjoitetaan hankehakemuksia, nehän loppuu 2025. Me voidaan millään tietää, että miten joku yhdenvertaisuusasia on siihen mennessä mennyt. Kun maailma muuttuu, me muututaan ja ihmisten osaaminen tulee. Ja jotta oikeasti se aktiivinen kansalaisuus tulee siinä, että he oikeasti, ne ihmiset, joiden kanssa sitä tehdään, niin pystyy vaikuttamaan siihen lopputulokseen, eikä vaan ole niin muodollisesti mukana. Noin. Mutta siinä oli mun 10-minuuttinen ja meillä on täällä aika paljon kommentteja ja kysymyksiä, niin ehkä tämä on nyt sitten se vuorovaikutuksellinen. Tuolla joo, uhkaa rokottaa, no niin, mutta sanotaan näin, että mua ei ole kyllä uhkailtu tai sanottu, että nyt muuten, mutta sitten järkevien keskustelujen kautta ne on kyllä aina ratkennut niin, että ei ole tarvinnut tehdä mitään, mihin ei itse usko. Vaikka olisi sillä alun perin mennyt lupaamaankin hakemuksessa tai sopimuksessa. Joo, hyvä. Kiitos Riikka. Onko teillä kuulijoilla nyt noussut jotain mieleen tästä teemasta? Valitettavasti me jouduttiin aika niin kuin nopeasti vetämään nämä meidän omat osuudet ja nyt olisi mielenkiintoista kuulla, että mikäli teillä on omia kommentteja tai kysymyksiä tähän teemaan liittyen. Voitte joko niin kuin laittaa sinne chattiin tai niin kuin pyytää puheenvuoroa sieltä kättä nostamalla. Meillä on tässä vielä muutama minuutti aikaa ennen kuin sitten tauko alkaa. No jos ei tässä ole, niin katsotaanpa näitä kysymyksiä. Siellä oli Hannalla on, joo. No niin, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä pahoin pelkään, että mä poikkean pikkasen tästä Erasmus-hankemaailmasta, mutta tuossa Riikan puheenvuorossa tuli paljon sellaisia niin kuin elementtejä ja tematiikkaa, jonka takia mä halusin käyttää tämän puheenvuoron. Ihan lyhyt tausta, miksi. Mä nimittäin toimin 4 viikon ajan, mä oon Hanna Björkman siis ja Helsingin kaupungilta, niin toimin 4 viikon ajan meidän epidemiologisessa toiminnassa koronaa altistuneiden jäljittäjänä. Ja jouduin siellä kohtaamaan erilaisia kulttuureita. Ja mulla tuli semmoinen tunne välillä, kun keskustelin eri taustaisten ihmisten kanssa, että tehdäänkö me näillä meidän omilla tukitoimillamme, kun me tuemme kotoutumista, me tuemme sitä aika pitkälle monessa mielessä, niin estämmekö me samalla näiden ihmisten aktiivisen kansalaisuuden ja aktiivisen kiinnittymisen suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja mä kerron muutamia tapauksia, että esimerkiksi niin kun meillä oli loistavat tulkkipalvelut, mutta mä joudun käyttämään tulkkia ihan hirveän harvoin, koska esimerkiksi niin kun he halusivat, jokainen näistä halusi puhua suomea, tai sitten löytyi niin kun tavallaan perheestä joku sellainen, joka kykeni puhumaan suomea. Ja sitten tuli myöskin tällaisia kommentteja, että kyllä minä tiedän oman lapseni henkilötunnuksen. Juuri se, mikä meillä on mikä kuuluu niin kuin meidän yhteiskuntaan. Siis sillä tavalla, että osataan niin kuin tiettyjen perheenjäsenten ja jopa oma henkilötunnus. Ja myöskin sellaista viestiä, että kyllä minä haluan huolehtia omasta perheestäni. Ja voitte kuvitella, että nämä soitot, mitä tein, niin ei ollut aina välttämättä ihan mukavia soittoja, kun oli niin kuin tavallaan korona-altistumisesta kysymys. Niin anteeksi tämä pitkä vuodatus ja pitkä puheenvuoro, mutta tämä Riikan puheenvuoro nimenomaan kirvoitti tämän. Niin tämä on minusta hyvin niin kuin mielenkiintoinen aihe. Kiitos. No, koetko sä sitten, että nämä ihmiset, joille sä soitit, kokivat, että he jollain tavoin olivat niin kuin, että he ei ollut niin kuin kiinnittäytynyt tähän yhteiskuntaan, tai he nimenomaan niin kuin hiukan pahoitti mielensä sen takia, että oletettiin, että he ei ole niin kuin aktiivisesti hoitanut tätä asiaa? Ei, kun nimenomaan päinvastoin. Siis he halusivat osoittaa, että he ovat aktiivisia yhteiskunnan jäseniä, he ovat aktiivisia kansalaisia, he tietää sen, minkä niin sanotut kantasuomalaisetkin osaa. Ja siis he halusivat osoittaa sen ja ne
puhelinsoitot oli äärettömän positiivisia siis sillä tavalla, ja mun silmät avautui monessa mielessä niin kuin ihan kokonaan uuteen niin kuin todellisuuteen. Ja just tämä, että minusta tämä on nämä olennainen kysymys, että onko mahdollista, että nämä meidän laajat tukitoimet estää sen kiinnittymisen yhteiskuntaan, jota niin kuin meidän maahanmuuttajaväestö tai maahanmuuttajataustainen väestö mielellään tekisivät. He haluaisivat olla osa tätä yhteiskuntaa, siis jopa niin kuin tietyllä tavalla huomaamaton osa tätä yhteiskuntaa, että he tekevät niin kuin kaikki muutkin tekee. Sori, anteeksi, nyt mä käytän hirveästi aikaa. No, mutta tuon sun puheenvuoron perusteella voi hyvinkin, jos tässä nyt näkyy tämä kansalaisuuden ulottuvuuden slaidi, niin hehän kokivat olevansa, niin kuin ainakin noiden reaktioiden perusteella, niin kuin minä ymmärsin, he kokivat olevansa osa tätä yhteiskuntaa. Siis voi olla, että ihmisillä ei ole kansalaisuutta, voi olla, että on niin kuin paperittomia, eli ehkä ei tämä muodollinen kansalaisuus niin kuin täyty, mutta sitten tämä koettu kansalaisuus voi niin kuin oikein hyvinkin täyttyä. Ja sitä paitsi myös sellainen niin kuin usein tämmöinen koettu syrjinnän tunnekin, se voi aiheuttaa sitä, että niin kuin aktivoidaan niin kuin tämmöiseen toiminnalliseen kansalaisuuteen. Eli mä ymmärrän kyllä hyvinkin, että mitä sä sanoit, että tässä on ihan niin kuin selkeästi koettu kansalaisuutta. Täällä on Vallipuro Anna-Liisa, terve. Saanko kommentoida? Kommentoi ihmeessä. Joo, vähän myöhään tulin tähän sessioon, että myöhästyin. En nähnyt noita teidän tioja, mutta kommentti tuohon äskeiseen Björkmanin, ja mitä Mikaela puhuu tuossa aamupäivällä tai päivällä, että meillä on niinku ristiriitaiset käsitykset maahanmuuttajista. Sillä tavalla mä itse opetan maahanmuuttajille kieliä, niin toiselle asteelle esimerkiksi, kun he pyrkii ammatilliseen koulutukseen, niin vaaditaan lähes täydellistä kielitaitoa, että voi lähteä opiskelemaan catering-alaa tai logistiikka-alaa. Eli useilla toisen asteen kouluttajilla on kielitaitotesti. Ja mun mielestä tämä on sitä rakenteellista syrjintää. Eli heillä tulee seinä vastaan, kun he haluavat opiskella ammatillisessa koulutuksessa. No sitten on myöskin työnantajilla näitä rasistisia näkemyksiä. Toisaalta hyssäröidään kauheasti. Se niin kuin totesi tämä koronajäljittäjä, että hyssäröidään monta vuotta, tehdään kaikki valmiiksi ja sitten ihmetellään, kun ei sopeudu ja integroidu työelämään. Ja mikä olisi se kultainen keskitie. Kiitos. Meillä on tässä vielä 2 minuuttia aikaa, mutta voisin sanoa, että se, mistä tässä Riikka Jalonenkin puhui, on se, että ainakin tämmöinen kansalaisyhteiskunta osallistaminen ei missään tapauksessa vähennä niitä tietoja ja taitoja, jota tarvitaan sitten myös niin formaaliin koulutukseen pyrkiessä. Riikka, sinulla on viimeinen puheenvuoro. Ehkä oma niin kuin viimeinen puheenvuoro, ja tämä liittyy vähän tuon Kiilakosken Tominkin, niin kuin mitä hän puhui ilmastoasioista ja muista, että tavallaan, että kun nuoret on niin moninainen joukko, niin ehkä samalla sitten niin kuin siirtolaistaustaiset ihmiset, siirtolaistaustaiset nuoret, että ehkä se ajatus esimerkiksi, että Erasmus Plusassa, että ei ole niin kuin maahanmuuttajille suunnattuja toimintoja tai siirtolaiset. Tavallaan tunnistetaan osallisuuden esteet, tunnistetaan niin kuin meidän yhteiskunnassa oleva rasismi, tunnistetaan toiseuttavat ja muut, mutta sitten lähtökohtaisesti esimerkiksi nuoret on, niin kuin, että niillä on niin paljon enemmän yhdistäviä tekijöitä ja meillä esimerkiksi niin kuin, Suomessa tavallaan heitä, joista puhumme maahanmuuttajina, niin he ei välttämättä sit kuitenkaan ole, että käsitteetkin on sellaisia, joista he ei välttämättä itseään tunnista ja identifoidu, niin ainakin meillä tavallaan siihen niin kuin aktiiviseen kansalaisuuteen vahvistuu just se, että tavallaan kaikki löydetään niitä yhdistäviä tekijöitä, tunnistetaan ne esteet ja sitten katsotaan, että mitä kautta sillä, kun me tunnistetaan niitä erilaisia elämäntilanteita ja taustoja, niin itse asiassa meidän niin kuin se työ on vaan tosi paljon laadukkaampaa ja kestävämpää ja mielenkiintoisempia tuloksia kuin se, että jos sitä just mistä itse sanoit, jos niin kuin omassa pienessä päässäni tai hyvin minun kaltaisten ihmisten kanssa niin kuin samasta jostain lokerosta tulleet,
niin oltaisiin se niin kuin suunniteltu, tehty ja sanottu, että hyvin meni. Päästiin siihen, mihin päästiin. Että parhaimmat on ne, joissa niin kuin on haastettu kyllä mun näkemykset ja kokemukset. Hei, Tällä lyhyesti. Kiitos kaikille osallistujille ja hyvistä kommenteista. Valitettavasti tämä oli niin kuin lyhyt tämä aika, että ei päästy kunnolla edes alkuun. Tätä keskustelua voidaan jatkaa ja hankkeita voidaan hakea ja muistakaa kysyä. Ja tässä vielä, Laura, laitatko vielä linkin sinne näihin Erasmus Plus-ohjelman painopisteisiin. Ja muistakaa nyt sitten pitää tauko, eli me jatketaan taas siellä lanseerauksen alustalla kello 15.00, eli nähdään siellä. Kiitos kaikille, moi!